Tänään me lähdetään kaverin kanssa Kotkaan hakemaan mulle projekti ykköskoppasta käddiä ilmatteeksi. Me ei mennä sinne Boralla, mutta mennään hakemaan kärryä ja laina-autoa isän työpaikalta. Mutta meillä on mukana renkaita. Tässä on 2 maalattuna, tulee hienosti. Sitten on kanisteri, hinousköyttä, tunkkii, makupussia, työkalui. Sitten tässä on 2 lisää rengasta ja vaatteita ja sitten on kamera. Ja katsotaan tosiaan, että miten vähän niinku onnistuu, kun meillä ei ole mitään kunnon autokärryä eikä oikein ramppeakaan. Niin katsotaan miten tää menee. Kyllä me ehkä jotenkin pärjätään, käddi on onneksi kevyt auto, niin ei siinä pitäisi olla mitään ongelmaa. En tiedä, katsotaan elämää. Ei ole aina mitään helpointa tälleen, kun yrittää budjetilla oikeasti tätä koko hakureissuakin tehdä. Kun auton saa ilmatteeksi, niin joo. Mutta meillä on hieno Passatti lainassa. Tässä on vaalea sisusta. Tää on automaatti. Mä en oo ikinä ajanut automaattia mitenkään kunnolla. Mutta kyllä se hyvin vaikuttaa sujuvan. Ja volkkarilla mennään hakemaan volkkaria. Ja tänään testis tää tekoälyn tekemä kokis. Ei enää ikinä, ei. Aikaa. Maku. Tää ei niinku haise millekään. Mä tiedän. Hyi helvetti. Mun mielestä tää tuoksuu vähän miltä joku Marjane ja samalla joku Zero. Eiku tää on Zero. Miten kukaan voi tehdä nää paskanmakoisen limpparin? No tekoäly. Ihan hölmää pitää tyhjillään. Pöö. Päästään näkemään, kun Polaris jaksaa vetää isoa kärryä. Kuin joku. Ja vakavalla palaa. Mun käddi on kuulemma jossain tuolla. Jossain. Mä pääsen kohta näkee sitä. Lähdetään kärry tänne. Varaosa käddiä. Tässä on sulle hyvä ovi. Juu. Tosi hyvä. Ja paistaa jostain, kun tuosta paistaa vähän päivä läpi. Jep. Se on vähän. Tässä olisi ainakin kattotelinettä. Heti astuin tänne autoon ja heti meni jalka pohjasta läpi. On tää kyllä niinku priima. Kaasu jäi pohjaan. Mut siinä olisi Wolfsbergin ratti. Kytki on vähän tuollainen. Hei, tässä on toimivat jarrut ehkä. Jumalauta. Joo. Let's go mennä katsomaan käddiä, kun me päästiin tänne perille, niin oli vähän pimeätä, niin vähän niinku nukuttiin täällä ja nyt mennään kattoo päivänvalossa käddiä, eiks jep? Juu. Caddy. Tämmönen tuli saatua ilmatteeksi. Tää sisustakaan ei oo mikään kauhean huono. Vähän hometta saattaa olla. Penkeissä ei näkyvää hometta, mutta noissa aurinkolipoissa on näkyvää ja ratissa. Tän puolen lattiakaan ei oo kauhean mätä, mutta toisen puolen on vähän mätäsempi. Ja lavakaan ei mädältä näytä, mutta helmat on sitten vähän eri asia. Me käytiin jo eilen yöllä pimeässä kattoo yhtä toista käddiä, mistä tulee varaosia tähän, niin siinä oli kauheassa kunnossa kyllä kaikki. Tää on vähän paremmassa kunnossa silleen.
Ja sitten tuolla on vähän ruostetta, mutta muuten Tää on varmaan kuin lämmin. Muuten tää konetila näyttää ihan jebalt. Ehkä akku vaatii vähän niinku joo. Mut ei siinä muuti. Nyt on eturenkaatkin olemassa. Ne on asennettu nyt. Ja varmaan ehkä myös vaihdetaan takarenkaat, kun tää puoli ei kauhean litta. Mutta tää on vähän enemmän litta ja tää on seissyt 4 vuotta. Kyllä ne varmaan näillä sais hinattua, mut voidaan kumminkin ehkä jättää nämä renkaat tänne ja en mä tiedä, otetaan mukaan. Mitä nyt? Ikkunat auki ja kylälle haetaan traktori. Koppipenki ja pikakurssi meneillä, kun mä en oo ikinä ajanut koppipenkillä. Nyt mun pitää... Joo, sitten vaan kova ajoa. Hei hei! Haluatko tän kiinnittää? En mä tiedä. Hei hei! Hei hei. Ai saatana. Joo. Let's go! Mitäs tässä, kun tässä ajellaan jossain Kaunissaaressa. Jälleen traktorilla hakee kättiä autoa saaresta. Joo. Katsotaan, että aukeeko jarrut. Aukeahan ne. Tällä puolella rullaa ongelmit. Ei paha. Varaosa keddi. Tultiin tätä taas katsomaan, vaikka me ollaan jo kerran käyty hakemaan tästä vähän osia, esim. Takavaloa ja löydettiin joku Kajari Subbari-boksi, mikä on tähän niinku kustomisoitu. Tästä käddistä on jo otettu vaikka ja mitä varaosia mun käddiin. Mietittiin ottaa puskuriin, mutta ei mitään hajua miten se sieltä irtoaa. Mutta täältä on otettu mankkaa, ratinalta sitä koelautaa, ei kun mikä onkaan sitä muovipaskaa, ja sitten on löydetty kaikkea aarretta ja takavaloa ja kaikki on otettu käddiin. Siis tästä kädistä mun käddiin. Kyllähän se käddy ihan hyvin liikkuu. Tosta Valtran, nyt sä oot Valtran tiellä, Valtran voimalla. Ihan, joo. Päivä 3 tätä kädyn hakureissua ja nyt vasta me pistetään sitä kärrylle, koska miksei. Tänään pitäisi siis lähteä. Johon tässä on 2 päivää ryypätty. Niin, no ite en oo 2 päivää ryypännyt, mutta on täällä 2 päivää löllitty. Käddy on selvinnyt kärrylle ja kärry on ehkä suht ehjä vielä, mutta tässä on siis kauhean mädät nää vanerit, mutta me keksittiin tämmönen Kikka 2, mutta alkuun kun me saatiin käddy kärryllä, niin laudat oli vähän huonosti, ne oli liian edessä, niin ne ei ottanut tukea missään muualta kuin vaan edestäpäin. Mut sitten me otettiin tunkilla ylös, tai minä otin, ja vedin lautoja taaksepäin. Nyt ehkä kärry kestää. Se selvii sitten, kun päästään ajaa.
on käddi. Me ostettiin vahingossa tällä iso paketti. No. Voi vittu, tässä on... Paljon tässä on? En mä tiedä. Tässä on 1,6 kiloa kanaa. Kyllä me kaikki syö kumminkin. Ei siinä ole mitään hätää ja sitten on vielä halloumjuustoa. Ja vielä makkaraa vielä sen lisäksi. Mutta ei niitä tarvii syödä. No ei tarvitse, voi antaa Riitalle. Masterchef. Kaunis saari. Vitun tyhmä homo. Noniin, nyt se syödään. Joo. Onko tää tarpeeksi pitkä tulitikku? No, vois se pidempikin olla. Vittu nyt tää halkis tää Ha, siis. Paatille. Ei ole pitkä matka enää. Ei oo. Täällä on paljon nostureita. Paljon nostureita. Lahtialus! Lahtialus. Lahtialus! Lahti. Lahtialus! Siellä on lahtialus! Lahtialus. Lahtilaiva! Lahtelainen. Lahtilaiva! Lahtelainen. Siellä on lahtilaiva! Lahtelainen. Lahtilaiva! Lahtilaiva. Lahtilaiva! Siellä on lahtilaiva! Ei oo vielä katolla. Se ruostuu. Mä kuulen kun se ruostuu. Aika komee. Tästä kun sais hienon kuvan, niin ois aurinko vähän tiellä, mutta mä tiedän. Tää varmaan tykkää ihan sikana tosta ruostevedestä, mikä on tullut tuolta merestä. Ainakin se vähän putsaantuu tässä samalla. Mut pestään se kun päästään Riihimäelle, vaikka mun vanhemmat on silloin nukkumassa. Nyt ollaan matkalla Riihimäelle Lidlin kautta ja siellä on käddy ajamassa perseessä kiinni. Mitkä on mietteet? Vähän pelottaa, koska kärryssä ei toimi valot. Joo, himmeellä mennään. Joo, saatiin mun isovanhemmilta lainaan parikymppiä, niin jumalauta. Siellä on niinku pyöränvalo tässä, niinku etuvalo ja sit tuolla on tässä, mikä tää nyt on, tää systeemi. Sieltä on ympäri laitettu toinen pyöränvalo. On meinaa priima. Idea tuli mun päästä. Mä olin aika fiksu ehkä. Mä annoin idean itselleni. Musta pitäis tulla joku ihme insinööri, koska mä keksin asioita. Tässä me vaan lähdetään äkkiä sinne Riihimäelle. Lähdetään. On käddy huuhdeltu ja tuotu Riihimäelle. Ei ollut edes vaikea lastaa pois, kun se oli helpompi homma, mitä me ajateltiin. Mutta joo, nyt me viedään käddi, tai työnnetään käddi tonne jonnekin metsään. Sitä ei näe, siis ei ihan metsään, mutta pusikko on just sinne. Niin sit se saa olla siellä, kunnes mä tuun ensi kerraksi, tai seuraavan kerran Riihimäelle väsäämään sitä, pistää jarrui kuntoon. Niin joo. Mä en tiedä. Se oli siinä tää seikkailu tästä käddistä. Mä en tiedä ite mitä sanoa enää. En mäkään. En mäkään. Juu.
Joo.